Näin, tervetuloa Jousille. Saapuaksemme tuuriin meidän täytyy ensin odottaa tämä ohimenevä juna. Totta tosiaan, siinähän se meni Seinäjoelta Jyväskylään ja nyt kuvausryhmämme saapuu tänne Etelä-Pohjanmaalle Tuuriin. Ja ensimmäisenä on auto tankattava ja täällä oli muuten edullista dieseliä. 1,427 kerta kaikkiaan. Taisi olla kesän edullisinta polttoainetta. Kyllä vaan. Ja nyt lähdemme ajelemaan ja tuolta kun sieltä näkyy Vesa Keskisen kolossi. Tuurin kyläkauppa. Kyllä vain, kyllä vain. Mutta me käymme tuolla, mutta käymme ensin kuulkaas kenkäkaupassa. Tämä kuvausryhmämme sihteeri halusi päästä tutustumaan Suomen suurimpaan kenkäkauppaan. Ja totta kai me muutkin olemme mielenkiinnosta märkänä, että minkälainen se Suomen suurin kenkäkauppa on. Katsotaan nyt, lähdetään. Me käännyttiin tänne. No niin, ei muuta kuin paina kaasua, paina kaasua. Varo, siinä tulee joku töyssy pian, oli varoitusmerkki tuossa. Kyllä, täällä on vähän rauhallisempaa näin kesäisenä elokuun alun tiistai-illassa, kello on jo 19 illalla, eli täällä on siinä mielessä mukavan rauhallista, nyt ei ole kauheaa ruuhkaa. Takavuosilta tullut käytyä täällä joskus viikonloppuna, niin on niin jumalaton hässäkkä ja autoja joka paikassa, ei saa pysäköintipaikkaa mistään, ja oi, nyt se on tässä. Käännytkö sinä vasemmalle? No niin, hyvä, kuski kääntää, joo. Tässä näette Suomen suurin kenkäkauppa. Todella se on niin suuri, että edesmenneen Filippiinien diktaattorin Ferdinand Marcosin vaimo Imeldakin olisi aivan märkänä, kun hän olisi päässyt tuonne kenkäkauppaan. Imeldallahan on nykyään kuulemma noin 4000 paria kenkiä, niin nahkapaikasta hän olisi saanut hieman lisää. No joo, käytiin siinä tavarapuodissa ja niin kuin homma on selvä, niin jotain sieltä tarttuu ja tänä kesänä kuulemaan mukaan televisioita ovat myyneet tosi paljon. Kyllä, ja siihen on syyt. Ja sieltä muuten näkyy Vesa Keskisen palatsi, siellä hän varmaan kiikarilla kurkkii, moro, kurkkii. Hän sai tietää, että TV Channel Finlandin TV-kanavaporukka kameroineen on tulossa tuuriin tällä viikolla, mutta ei tiennyt päivää. Ja katsokaa tätä mieletöntä rakennusta, tämä on aivan mieletön. Ja tuossahan on myös hotelli, ja jos ette ole koskaan tuolla yöpyneet, niin suosittelen lämpimästi. Minä nimittäin olen yöpynyt tuolla, ja voin todeta, että olen yöpynyt Suomessa valtavassa määrin hotelleja, mutta missään ei ole niin hienoja huoneita kuin tässä Vesa Keskisen hotellissa. Kerta kaikkiaan mieletöntä, ai. Ja kuten huomaatte, täällä ruokapodin puolella on väkeä kyllä vielä näin illalla, varmaan kyttäämässä sitä -30 ja -60% alennuksia. Sehän on suosittua toimintaa Suomessa tänä päivänä, kyllä vain. Tässä täytyy sanoa näin, että jos menet Rovaniemelle tai Helsinkiin ja kysyt missä on Alavus, niin ei mitään hajua missä on Alavus. Mutta jos sanoo, että Tuuri, niin kaikki tietää, se on se kyläkauppa siellä. Eli pitäisiköhän Alavuden kaupungin vaihtaa nimi Tuuriksi, mitä? No joo, tämähän on populismia, kyllä. Tässä vähän harmittaa, kun tämä keikka tänne näin myöhään, niin olisi pitänyt käydä tuolla Jari-Matti Latvalan rallimuseossa. Se olisi ollut kyllä niin mielenkiintoista käydä katsoa siellä, minkälaisia autoja ja ehkä törmätä Jari-Mattiinkin, mutta mehän olemme tulossa tässä jossain kohtaa Alavudelle, eli Alavushan on kaupunki ja tämä Tuuri on Alavuden kaupunkiin kuuluva taajama eli kylä. Tämä teille tiedoksi, ketkä ette sitä tienneet. Todellakin me varmasti tulemme tässä vielä jossain kohtaa ajamaan Alavudelle tekemään road movieta, niin voitaisiin kurvata tuosta sitten Jari-Matin paikan kautta ja tarkistaa, että hän on paikalla. Täytyy tsiikaa sitten, että on noin rallit louhittu, että se on täällä puunaamassa ralliautojaan. Ja näin me lähdemme tästä ajelemaan. Mikähän meillä on seuraava paikka? Me tulimme tänne muuten Pietarsaaresta, se kaikille tiedoksi. Pietarsaaressa kävimme tekemässä road movien
ja sieltä tulimme tänne tuuriin. Nyt me taidamme lähteä Itä-Suomeen. Siinähän se Jari-Matin museumini vasemmalla, sinne täytyy tulla tosiaan käymään. Ja hei teille kaikille, ketkä katsotte tätä, niin muistakaa tilata tämä kanava, se ei maksa yhtään mitään eikä velvoita mihinkään. Pysytte kuusalla, kun tulemme Alavudelle ja Jari-Mattia morjastamaan tuonne rallimuseoon, niin olette heti kuumimpana, ketkä tiedätte tämän. Ja nyt minä kiitän teitä kaikkia, ketkä olette olleet täällä meidän kyydissä. Tämä on sellaista kyytiä, että tänne mahtuu kaikki. Oh yeah! Minä kiitän katselusta.